Terve! Mikä? Perkele! Pojat on mielessä. Joo, sä niinku meinaat, että mun tarttis tossa sattuman paskaa niinku koskeet tämmöisillä äijän käsillä. Siinä voi kyllä vähän tulla sellainen hintturimainen olo, kun mä alan hieroa tosta peltiä vähän silleen. Säätä! Mutta tietysti jos sä maksat siitä, niin kyllähän sitä ennenkin persettä. Koulussa mua kiusattiin. Ei uskoneet lestat selviksi. Opet puuttuneet ei. Meillä menee Jeesus all the way. Kato, mulla on tää rock'n'roll ja minusta aina rock'n'roll. Auto se on, kun siinä on 4 rengasta rattia. No, moottorista puuttuu puolet ja vetää päällä.